Moi. Mä oon Liisa Laukkanen ja mä oon ehdolla seurakuntavaaleissa Martin seurakunnassa. Mä haluaisin, että kirkko olisi kaikille avoin, mahdollisimman tasa-arvoinen ja toivottaisi ihmiset tervetulleeksi juuri sellaisena kuin he ovat. Jatkossakin pitäisi panostaa lapsiin ja nuoriin, sillä tämä työ kantaa hedelmää pitkälle tulevaisuuteen. Mä itse ajattelen, että mä oon tämmönen aikuinen kuin mä olen siitä syystä, että seurakunta on ollut osittain mua kasvattamassa. Mua voi äänestää numerolla 61 seurakuntaneuvoston vaalissa ja 23 on numeroni kirkkovaltuuston vaalissa. Moikka moi!